se on ihan hienostumissa. Otetaan tääkin. Otetaan vain. Onko meillä nyt hyviä? On. Mä oon vaan vitsi tuon takin kuupitsaa. No. Täällä on paljon erilaisia. No täältäkin tuota kaukaa. Sielläkin näkyy. Sielläkin näkyy. Tässäkin on paljon kaikkia. Se syö tuosta täältä kipasta heinää, kun se saa sieltä väleistä. Käytiin ostamassa kurpitsoja. Siellä oli hirveästi kaikkia erilaisia. Mä tykkään yhdistellä näitä. Mä tykkään tehdä näistä kaikki asetelmia. Mä tein nyt tähän meidän ruokapöydälle tämmöisen syksyisen asetelman. Ja sit mä astin pari semmoista isompaa, mitkä mä laitan tuohon meidän kuistille tuohon ulko-oven viereen. Musta tästä tuli ihan kiva. Nyt mun pitäisi alkaa leipoa sämpylöitä aamupalaksi. Ja mun pitää tehdä vähän isompi satsi, koska meillä on tänään ruuaksi kanakeittoa. Niin sit me tykätään kaikkeena dippaa siihen kanakeittoon sämpylään. Niin mä ajattelin, että mä voisin nyt leipoa vähän sämpylöitä. Ja hei, mä oon tehnyt tommosen valokuvaseinän. Mun pitää näyttää, tai tommosen tauluseinän. Mä näytän teille. Tämmöisen mä oon ostanut niin kuin vanhoja kehyksiä. Ja sit mulla oli semmonen vanha valokuva-albumi, mikä on ollut mielestä ihana. Mä haluan aina laittaa niitä kuvia esille. Niin sit mä oon laittanut sinne muutamia semmosia valokuvia siitä kansiosta ja on tämmösiä vanhoja puukehyksiä ja tätä mä mietin pitkään, en löytänyt tälle paikkaansa, mä oon ostanut tän jo kauemman aikaa sitten, mutta mä ajattelin, että se sopii nyt tähän kollaasiin ja siellä on tommonen vanhempi kaulakoru ja tässä on joku lyijykynätyö, vaan musta tästä tuli tosi kiva, mä tykkään siitä, siinä on niinku puuväristä ja mustaa ja muuta ja musta ne on ihan niin vanhat valokuvat. Kädet ylös. Äitinkin pitää laittaa Essu. Mitäs me leivotaan? Mä tontiin. Sämpylöitä. Sämpylöitä. No joo. Ja myös patonkinoi. Voi tehdä myös siitä sämpylöä, kenestä voi tehdä myös patonkia. Äiti pitää laittaa myös Essu. Mä pitää Essu siinä. Hyvä. Onko sen jälkeen minä kautta vielä sinne? Kaikki vaan. Ei tuu enempää. Ei tuu enempää. Iso kuuva. Isompi kuuva. Tähän me liotetaan se hiiva. Mä haluaisin laittaa se hiivan. Mä autoin sun näin kuulta. Mä laittaa vähän noita. Joo, sä saat laittaa sen. Äiti mitä ottaa vispinä. Sit äiti avaa sulle tänne. Sä saat kaataa tän hiivan tänne veden joukkoon. Hyvä. Äiti vähän sekoittaa. Hyvä.
Alkaako se nyt näyttää taikinalta? Näyttää. Haluatko sä maistaa vielä palan? Hyvä. Onko? Nyt me pitää odottaa, että se kohoaa. Puolisen tuntia me odotetaan, että se kohoaa. Sitten me päästään pyörittämään sämpylät, sitten me laitetaan ne pellille, sitten ne kohoaa puoli tuntia, sitten päästään syömään. Onko sulla jo nälkä? On. Mm-hmm. Se sulla ensin. Kohoaako se tuuva? Kohoaa. Otetaan täältä pieniä. Pyöräyttää sen muutaman kerran tai jauhon ympärin, se ei tarra heti. Sitten otetaan tämmönen, sit sä voit pyörittää siitä oman sämpylän. Just noin. Mistä Appi tykkää pelata? Tykkääkö Appi pelata frisbeetä? Tykkää pelata frisbeetä ja koripalloa. Eikö säkin tykkää koripallosta? Joo, mä tein apempe. Mä tein napembe ispiin. Ai frisbee-sämpylä. Me laitetaan sitten ne tänne pellille. Sitten ne voi siinä katoa kohota. Laitetaan pellille tai ispiin. Joo, laitan. Kiitos. Haluan, että se pysyy ispiinä. Se turpoo siellä aina. Se ei pysy oikein lättänä, kun se turpoo sit siinä liinan alla ja sit uunissa. Tässä äiti vain taas. Ai, saatko sä itse? Saat. Hyvä. Mä pitää ottaa vähän lisää vielä. Äiti antaa sulle vähän lisää. Että ne olis suunnilleen samankokoisia kaikki, niin sit se kypsyy. Sä voit ottaa taas lisää jauhoja käteen. Sit se kypsyy paremmin, kun se on no samankokoisia, niin sitten ei oo silleen, että jos yksi on kauhean pieni, niin sitten se palaa, kun ne muut ei oo vielä valmiita. Niin meidän pitää yrittää saada niistä mahdollisimman samankokoisia. Sit pitää pyörittää palloksi. Kaikki rytyt pois sieltä.